Hei, katotko jonkun perään kaukaa käsin? Eikö perheenjäsen tai ystävä pärjää enää itekseen, vaan sun apua tarvitaan vaikka johonkin seuraavista. 1. Lisääntynyt valvonta. Läheisellä on tuskatiloja, mutta osastolle ei pääse. Sinä soittelet ja käyt useammin paikalla, vaikka välimatka maksaa palkkaan nähden ihan liikaa. Hän tarvii ehkä verkkoasiointiapua tai sinä tarvit valtuuksia puolesta asiointiin. Te tarvitte jotakin toista säätämään hänen asioissaan, sillä sinä et aio tehdä sitä. Hän tarvii rahallista tukea ja etuuksia köyhyyden keskelle. 2. Sun apua tarvitaan asioiden hoitoon. Alkoholisti tai vaikka mielenterveyskuntoutuja ei hoida enää omia raha-asioitaan, mutta jonkun kyllä pitäisi. Sinä olet alkanut hoitamaan, mutta on olemassa myös vaihtoehtoja. 3. Sun apua tarvitaan kotiin saatavien palveluiden hakemiseen. Millaisia palveluita on olemassa? Mistä niitä saa ja miten haetaan? Tarvitaanko rahallista tukea ja tekijää kodin siivoukseen? Tarvitaanko ehkä annosruokaa tai talonmiestä ulkohommiin? 4. Sun apua tarvitaan huolenpitoon. Muistisairas pärjää vielä kotona, mutta sinä saatat järjestellä toiselle viihdykkeitä. Muistuttelet menoista, jaat lääkkeitä käydessäsi, leikkaat kynnet, peset likaisia vaatteita ja hommaat tarvittaessa uusia. Mun ei pitänyt perustaa mitään somekanavaa, kun kommentit somessa osaa olla niin vittumaisia, mutta tämä kanava tarvitaan. Epävirallisia ja tuettomia etähoivaajia on Suomessa jo 100 000 henkeä, eikä mulla ole vieläkään arjessa vertaispuhetta. Ja kirjoitti aiheesta just ensimmäisen tietokirjan. Julkaisen siis kanavalla aluksi 10 tietoiskua, vinkkiä tai vertaistarinaa. Sillä etähoivasi itse 25 vuotta enkä onnistunut hoivan ja työelämän yhteensovittamissa kovinkaan hyvin, mutta moni on onnistunut. Käsikirjassa on 12 etähoivan tarinat ja julkaisen sen sisällöstä pieniä pätkiä viikon välein. Saat lisätietoa aiheesta etähoivaan käsikirjasta, jota löytyy kirjastoista ja kirjakaupoista. Parhaiten tuet vaikuttamistyötäni tilaamalla kirjan nyt suoraan minulta 25 € hintaan. Tämä hinta sisältää myös postituskulut. Laita siis viestiä etahoivatanja@gmail.com.